Anteeksi, Matias. Panu Seiskan toimituksesta, terve. Anteeksi. Panu Hörkkö Seiskan toimituksesta, terve. Kuule, mulla olisi sellainen kysymys, että oliko sä tuolla Vaasassa niin viime marraskuussa viimeisenä viikonloppuna semmoisessa Fontana-yökerhossa? Olin, joo. Okei, oliko sä siellä, vietitkö sä aikaa tämmöisen parikymmentisen opiskelijatytun kanssa siellä? Joo, joo, kyllä. Ja sitten lähditte hänen kanssa yhdessä jatkoille, meillä on valokuvia ja kaikkia. Ei, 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 toihan on Fontanasta. On, joo. Mutta poistuitteko yhdessä yökerhossa? Joo, lähdin kotiin siitä. Lähtikö tämä tyttö sun mukaan? Ei. Mites kun meillä on taas lukuiset silmilläkin havainnut siitä, että te menitte teidän asunnolle siihen semmoiseen siniseen puutaloon? En asu sinisessä puutalossa. Mutta siinä sä tiedät, mitä mä tarkoitan sitä teidän kotia. Joo, en ole mennyt. Onko tämä tyttö ollut sun luona? Ei olla. Ja mites kun mä jututin tätä tyttöä, niin hän kertoi, että hän on ollut teidän luona. Okei, joo. Niin miten sä kommentoit tätä? Olen tavannut häntä kyllä. Joo, mutta veitte hänet myös asunnolle. Joo, kyllä. Okei. No mites, mites siellä asunnolla tapahtuu? Hän kävi meille ja sitten lähti kotiin. Oliko teillä jonkin sortista intiimiä kanssakäymistä siellä? Ei ole. Onko ihan varma? Varma. Onko tämä Maria vaimo tietoinen tästä, että teillä on perheen kodissa ollut tämmöinen parikymppinen opiskelijatyttö? On tietoinen. Ai ja mitäs hän siitä tuumasi sitten? Tämä on käsitelty perheen sisäisenä asiana. Okei, okei. Pitääkö se paikkaansa, että olette sitten vielä samana yönä päätynyt tuonne opiskelijakylään yöksi? Joo, menin jatkoilla. Okei, okei. Ja teillä on kaikki avioliitossa ihan hyvin, vaikka tällaista tapahtuu? Kyllä. Okei. Oletteko te omasta mielestä toiminut mitenkään sopimattomasti tässä? En ole toiminut. Ettekö mitään harkitsemattomasti? En ole toiminut. No minkä takia sä äsken valehtelit mulle, että sä oot mennyt kotiin ja tää tyttö ei lähtenyt sun mukaan? No, en halua näitä yksityisiä asioita käsitellä julkisesti. Mut päätit silti valehdella? Tein sen mieleen. Okei, okei. No ei mulla muuta kysyttävää. Toivotan hyvää päivänjatkoa. Kiitos.